jonkun ne maalit tulisi tästä eteenpäin tehdä. Onko se Erik Törnros? Se nähdään seuraava 90 minuutin aikana. Haastajasarja käyntiin myöskin näiden joukkueiden osalta. Ja 6 minuuttia on tätä FC Lahden ja Ropsin välistä ottelua käyty. Vielä ei pahempia paikkoja ole joukkueella ollut. Katsotaan mitä tästä tulee. Agnaldo, Muinonen. Pelataan pallon Rahimille. Koko Rahimi laukkoon. Ja on hyvä laukaus, mutta Rakowski koppaa pallon ja saa vielä liimattua sen rovaniemeläisillä. Pitkää palloa Muinonen heittää. Hieman liukastuu, kuten myös tekee Kokko. Pallo jää taivolle. Tämä lähtee tällä kertaa keskitys. Olla pisimalla. Nyt ollaan 16. Ei pääse Hyvärinen ensimmäisenä palloon. Paine kuitenkin jatkuu. Lingman lähtee laukomaan, mutta se on heppoinen suoraan Rakowskin syliin. Tekee tepposia tällä hetkellä. Se hieman kädeltä vaikutti, sitä ei kuitenkaan vihelletä. Nyt on keskellä Amioni, lähtee laukomaan, mutta laukaus epäonnistuu. Antaa paineen Penninkankaalle, mutta Rakowski pelaa sen Törnrosille. Ronaldo lähtee hakemaan vasemmalla jalalla laukausta. Varsin kelvollinen, mutta jälleen haetaan Törnrosia. Pallo Hyväriselle. Ja nyt hän liukastuu. Ja nopeasti pallo Törnrosille. Asenun saako oikeaa jalkaa vapaaksi. Tällä kertaa lähtee vasemmalla jalalla laukaus ja se menee parin pallon verran oikealta ohitse, mutta siinä oli tämän ottelun paras paikka. Se tulee 39. minuutilla. Jasin Asenunnelle. Puolustuksen avuksi. Amione. Törnros ja laidalle pelataan. Suu hakee vasemmalta jalalta. Ei pääse kuitenkaan keskittämään. Ja hyvin tuo oikea laita tuntuu FC Lahdella toimivan. Kubrone nostaa pallon Amione. Ja pallo menee ensimmäistä kertaa maaliin. Maalin tekijä FC Lahden numero 19. Meksikolainen Jeronimo Amione. Hän pääsee puskemaan loistavasta Jean-Christophe Kubronen keskityksestä pallon verkkoon. Ja aivan tähän ensimmäisen puoliajan loppuun tulee tämä johto-osuma. Pelataan ja Jari Järvinen puhaltaa pilliin. Minuutin lisäajalla mentiin. Taisi mennä perille. Sihvonen Agnaldolle ja hieno jättö. Nyt on Lingman pallossa. Lingman tulee boksia kohti. Klinga kiinni häneen. Lingman vasen jalka auki. Pallo niukasti. Oikealta ohitse. Pitävät tuolla katsomon vasemmassa päädyssä. Nyt tulee Asenun. On jo päädyssä oikea jalka. Klinga lähtee laukomaan, mutta se blokataan. Hyvin Muinonen tuli keskelle, teki tilan Sihvoselle. Ja nyt on pallo jo sitten Agnaldolla. Hän lähtee laukomaan. Jo suu, joka tuli Suomeen SIK:hon. Lähti sitten pelaamaan Intian pääsarjaan. Ja pienen hipsun peopiiden kautta. Mikä sitä taputusta? Lingan pallo ilmaan. Ja nyt pallo käy maalissa. Kyllä vain kotiokko siirtyy 2-0 johtoon ja nyt tämä maali menee kyllä Antonio Regueron piikkiin. Siinä vaiheessa ei puristettu, kun pallo oli kohdalla. Ja oliko Emeli Virta, joka seuraa tämän tilanteen ja nappaa kotiokkojen 2-0 johtoon. Lingman Muinonen pallon takana. Muinonen tämän antaa. Lapisi taistelee ensimmäiseen ja nyt kopsahtaa päät. Siellä valitettavasti Erik Törnros jää nurmen pintaan. Nyt huikataan sitten huoltojoukkoja paikalle. Parilla Törnros kentältä kannetaan pois kotiyleisö. Tämä kuitenkin aplodeilla. Ja lopulta kun se kuolettuu, se jää kotijoukkue Lahdelle. Ja
siinä tilanteessa Asenulta rikotaan. Se on jälleen Samuel Olabisi, joka toisessa veikkausliigaottelussa joutuu ulos ajetuksi kahden keltaisen kortin tiimoilta. Tähänkö se Ropsin näennäinen kirikin lopulta päättyy? Jari Järvinen nostaa punaisen kortin. Ja Klingalla kaksi kättä pystyssä. Sisäänpäin kiertää. Tällä kertaa Reguero ensimmäisenä pallon. Josu lähtee laukomaan. Pallo kuitenkin juoksuradoille saakka. Hän hyvin meritoitunut pelaaja Espanjan sarjoista. Agnaldo, lähteekö hakemaan laukausta? Lähtee hakemaan kuitenkin. Rakowski näkee tilanteen. Ja rauhassa Tanskan kautta. Lahti saa pidettyä palloa. Klinga. Ja nyt tulee Kubrone oikealta. Suoraan Okikkain. Pallo kuitenkin käytetään siinä keskustassa. Ja 3-0 maalintekijä. Vaihdosta sisään tullut Teemu Jäntti. Ja se oli John Christopher Kubronille toinen syöttö tähän otteluun. Hyvin tuli tila oikealle. Eikä lähtenyt Kubrone itse laukomaan, vaan pelasi varmempaan maalipaikkaan Teemu Jäntille. Ja peli on 3-0. 90 plus ajassa. Tahdikkaita suosion osoituksia. Viimeistä minuuttia mennään ja Jari Järvinen puhaltaa ottelun päättyneeksi. FC Lahti Rops 3-0.